Niko Ojamäki paluu voittojen tielle jatkoajalla maaleen 3-2 samoista sijoista pelaavan Jypin kanssa, niin miltä tämä voitto maistuu? Aika tärkeä voitto ainakin sarjataulu, kun katsoo, että ei päästetty yhtään ainakaan kaveri karkuun, että pikemminkin otettiin kiinni ja kyllä tämä hyvä voitto oli. Mutta peli oli kuitenkin kaikkinensa vähän hankala, mutta mitkä asiat tänään mahdollisti sen, että saatiin 2 pistettä? Ainakin eka erä oli aika taktista peliä, molemmat yritti pelaa. Yritettiin välttää virheitä ja yritettiin vähän pelata semmoista safety-jääkiekkoa, mutta kyllä se sitten molemmilla vähän aukesi se peli ja sitten saatiin paikkoja. Ja en tiedä, ehkä sitten oltiin vähän ehkä kärsivällisempiä kuin vastustajaa. Ehkä sillä me saatiin ne maalit. Ollaan kohdattu monesti Jyppi tällä kaudella, on ollut jokainen peli tosi tiukkoja vääntöjä, niin onko nämä enemmän jo semmoisia playerityylisiä pelejä Jypin kanssa kuin tuommoista normaalia runkosarjapelaamista? No en tiedä, ehkä siinä jotain semmoista pientä, onko molemmat kuitenkin korkeilla sijoilla ja ehkä vähän yrittää vähän mallaa sitä playoff-tunnelmaa ja playoff-peliä, että yritetään niin kuin saa nyt jo se peli siksi, että se on playoff-feisti, että kunnossa. Ja en tiedä, nämä on ollut tiukkoja pelejä kaikki, että maali sinne sun tänne on yleensä ollut ja nyt onneksi käännettiin se meille. Se on tärkeä. Sulta tänään komea onnistuminen, iskit 2-1 johtomaalin, niin kerro vähän tuosta osumasta. No en tiedä mitä mahto kaverin pakki sählätä, mutta se antoi aikamoisen amun siihen. Ja kyllä sit aika lailla heti tiesi, että mitä tuu tekemään, että jos ei olisi mennyt, niin ei olisi mennyt, mutta onneksi meni. Seuraava peli sitten perjantaina, paikallispeli Ilvestä vastaan ja Ilveksellä vielä unelma playoff-paikasta elää, joten varmasti kova matsi luvassa. Niin pelissä on vielä kuitenkin aika paljon parannettavaa, niin millaisilla asioilla, että peliä saadaan enemmän jiiriin? No katsotaan ainakin vähän, että millä Ilves pelaa ja sitä kautta vähän mukautetaan peliä, että ei lähde mitenkään ainakaan hönkimään päälle. Ja en tiedä, ehkä vaan sitä kärsivällisyyttä ja sitä, että pelataan niin kuin joukkueena eikä yksilöinä. Että se on yleensä tuolla meillä niitä voittoja, kun ne pelejä on kattonut.